Niin on. Tää jatkuu vähän matkaa tästä vielä tää tämmönen. Ei me tähän jäädä kaikille. Tohon olisi vähän jäädä tohon aikaisemmin. Mennä tuonne vai? No. Voi. Oota hetki, katsotaan ensiksi tässä, jos tässä tulee tämmönen fiksumpi. Tää kapenee tää ranta tässä näin. Ei tässä täällä olla. Se on just näin. Tässä on jotenkin näköiselle tää prätkä, niin ei tarvis lukita näitä mitään. Niinpä. Tän taakse vai? Haluaisit näköistä jonkun? Niin, no ei kai sitä. Oho, katoppa hei. Onko sulla kamera päällä? On joo. Onpa. Oho. Oho. Että tämäkin vielä piti nähdä. Niin. Joudutaan kärsiä näistäkin maista. Niin. Päästy suoraan nopeasti Niin. lautalle. Joo. Tämähän on älyttömän hieno tää Lahden pohjukka. No se SPS, se uusi nostokaveri, sehän on ollut täällä ja se kehuu näitä maitemia, joo. Onko se ollut veneellä? Ei, se on jotenkin ollut muuten turistina täällä. Aha. Tuolla ylhäällä sataa. Sataa vai? Se näyttää niin harmaa, niin. ne pilvet. No, se voi olla. Näyttää vaan. Vuorien päällä. Niin. Ei hassumpaa on näitä täällä alapuolellakaan. Näin näkymät. Ei. Tää jatkuu ilmeisesti aika pitkälle tänne tää Lahti. Joo. Tää on tosi kiva. Tässä on myös tämmöistä niinku tavallista, tossakin oli jotain tämmöistä kalastuksen. Joo. Toi. Mikä? Siihen. Meikäläisenkin maantiedolla. Joo. Tämä on se Lahti, jota kierretään. Joo. Taidettiin olla sillä jossakin pohjukassa. Joo. Niin kato, kun tästä eroo sitten tonne, tästä lähtee ylöspäin tonne. Joo. Serpenttiini kipuamaan. Mutta ei me sitä lähetä menemään. Se ei ole niin hieno. Se on joku ihan tavallinen serpenttiini. Jos on kato jotain tämmöistä, onko se jotain kalastusta vai mitä onko ne pojut veneille? Veneelle ne luulisi olevan. Poistu liikenneympyrän ensimmäisestä liittymästä. En kuulu sun höpinöitä. Ehkä ne veneet on jossain kauempana liikenteessä. Joo. Aina ennen näitä risteyksiä tää höpisee tämä ohjeistus. Niin. Poistu liikenneympyrän ensimmäisestä liittymästä tielle M2. Joo, ihan oikeaan suuntaan mennään. Ohjaa tämä Kotoriin.
Seuraa tietä M2. Vähän on Panorama Roads. vähän päänyt ruostumaan tuon noiden nostu. Täällä on joo. Välillä tulee vaan semmoista liikenteen. Joo. Joo, on tuollakin kato. Voi ei viitsi. Miten tää on tämmönen? Tää on melkein kuin jossain herran kukkarossa. No niinpä. Semmonen tunne. Nää pojut, nää on jotakin kalastukseen liittyviä. Näitä oli tuolla muuallakin. Nää on niin lähekkää, ettei sinne voi venettä olla. Nää on jotakin rysiä tai jotain. Niin mä mietin, kun mä Joo. näin noita ekana, että ne Joo, näytti joo, vähän joo. pojulta, ne näytti kuitenkin kalastustarvikkeelta. Joo. Ei niissä ollut semmoista koukkua, mihinkä veneellä ottaisi kiinni, vaan ne on vaan tämmöisiä Siinä kelluvia. tulee varmaan kuule jotain katkarapuita. Niin. 20 kilometriä, niin sitten on liikenneympyrä. Joo, Eli 20 kilometriä on varmaan ennen sinne kotoriin suurin piirtein. joo. Tätä rantaa riittää sitten. Ajattelen, että näinkin hieno kohde, ei täällä ole mitään hirveätä ruuhkaa. Ei, se on totta, joo. Ai. Mitkä Ollaan aika ylhäällä. Mitkä turkoosit Joo. sävyt. Se on ehkä, jos on tommonen valkoinen hiekka. Ja tosi Se loistaa aurinko, läpi, niin joo, tuo se tekee sen värin. värisävyn. Niin. Vähän yli tunti menee tässä ajossa, että ollaan siellä näköalapaikalla ylhäällä. Joo. Tunti 10 minuuttia. Se on Elikkä- ihan sopiva. Eli ollaan tuolla. Tuolla noin jossain. Aha, tähän tulee ihan uutta. Joo. Joo. Sillä ei ole suojatietä, mutta mitähän tää tekee? Vai tässä on ihan purkkareita näin redillä. Ei oo, siinä on, se on ihan ton sangan näköinen. Toi. Meillä varmaan nyt bensa riittää tän päivän ajelta. Niin. Tuolla on sitten tuolla ylhäällä, jossain on taas, jossain ei missään, joku semmonen kylä. Niin se on ensimmäinen paikka, missä on sitten sille vilkkuu hätä. Ei vaan niinku mahdollinen yöpaikka kun on, niin Ja sitten tietysti huoltoasemakin on siellä. Jos tekisi pelkän semmoisen viikonvaihden matkan, niin sitten tietysti haluaisit, että se kohde olisi jossain tämmöisen niin hienon rannalla. Joo, Jos sehän... idea on se, että me niin kuin matkustetaan paikasta Niin. toiseen, niin ei niiden, täällä ihan säkähtely noin hieno, mutta Joo. tässä näkee näitä aivan upeita koko ajan. Niin Joo. tärkeää vaikka se suihkuun ja Joo. tietysti se on kiva, jos yöllä ei ole liian kuuma tai kylmä. Niin. Täällä on kaikkialla tosi siistiä. Oh.
tuolla on joku kirkko ihan keskellä jos vilkaiset äkkiä oikealle. Tuolla on kirkko Tuossa. ihan keskellä. Melkein niin Joo. kuin veden päällä. Joo. Tai moskea, Joo. mikäli onkaan. Niin tuolla on se Lahti, mistä me lähdettiin liikkeelle tuolla. Toi. Eli nyt me on kierretty tää, ja tossa menee se, lossi menee tonne toiselle puolelle tuolla. Joo. Tää on aika iso kyllä. Siis mennään tuolla on jossain se kotori tuolla, missä näkyy noita kerrostaloja. Uskoisin näin. Eikö se ollut täällä perimmäisessä? Niin, perimmäisessä nurkassa. Joo, Joo. kauempana. Joo. Miten tuo vene on tonne joutunut? Kato tässä vasemmalla. Jaa, sen on joku dumpannut sinne. Veden paisumus ollut, niin se on jäänyt. Jätehuolto toi. Niin, no jätehuolto toimii, joo. Aika paljon parkkeerattuna. Joo, en mä tiedä onko tuossa, kato, jos tuossa on hyvä ranta tuossa noin, niin ne ihmiset on tullut rannalle vaan tähän näin. Siinähän voi olla hyvä ranta. Voi olla louhikko, mutta tuossa menee niinku polkuja tuonne. Joo. Tulee siksakkia, katoppa karttaa vähän. Apua. Nousua, tasasta nousua ja siksakkia. Paljon se on 9 yli pitäisi olla perillä ja kello on 3 vailla. Eli ei pitäisi hirveän kauan kestää. Sanoiko, että 9,8 kilometriä? En mä tiedä. Siis joo, siis tuon niin perille, totta. 98. Niin. Joo. Se tarkoittaisi melkein semmoista 60 vauhtia. Joo. Ei onnistu 60 kyllä tämä. Ei meinaa, että ei se ehkä ihan pidä paikkaansa. Niin. Tää on melkein noiden vuorten tasalla olla jo noiden Niinpä. matalampien. Ai. Ja kato, tuolla näkyy hyvin nämä veneet, näkyykö niistä näkyy toi Joo. vana. Kyllä. Mitä haukottaa? Alkaa vähän haukottaa. Happipuutetta vai? Niin pitää olla ohuempi Niin, ilmana. on 1000. Niin. Tullaan takaisin tätä samaa Ei. Me jatketaan tästä. Tää on nyt nähty tämä. Tämä tie jatkuu sitten niinku toiseen Joo. Mennään tuonne sisämaahan päin nyt sitten. Mene. Siis tää on nähty. Niin, mutta tämä tie Joo. ei vielä... Joo, tää jatkuu sitten tuonne sisämaahan tämä. Ja meidän pitää nyt täällä vähän valkata, että mihinkä, vähän niin kuin silläkin mielellä, että mihinkä, asetutaan ensi yöksi päin, me kallistetaan. Täällä ei toimi varmaan nettikään, me ollaan niin korkealla. Ei, se varmaan tavallaan ylhäällä toimii hyvin, jos vaan on asemia. Niin ylhäällä ollaan, mutta onko asemia? Niin, täällä niin. erämaassa? Niin. Ai. Onko sulla kamera päällä? Koko ajan minun mielestä. Ai.
miten voi tähän näin pieneen minuutteihin näin monta mutkaa tulla vielä? Ei toi voi pitää paikkansa. Mitä se huokaa? Auts. Noniin. Taas Hanskas ollaan johinkin, tässä. ettei saa hanskaa siihen. Noniin, anna mennä. Ale. Tossa on lentokenttä tossa alla. Vuoren suojassa. Joo. No, katsotaan. Ihan tässä tossa alhaalla. Niin mä katsoin, että Joo. tuossa oli kartassa kotona Joo. kenttä. Joo. Olisi pitänyt ottaa kuvia silloin, kun näkyy kirkkaampana nuo vedet. Niin, Tää on jo vähän himmeä. niinpä. Musta tuntuu, että me sitten palatessa, mitenkä nyt palataankaan sille Mostarin kautta tai jostain sieltä ja sitten tullaan taas uudestaan tänne Tähän merenrantaan. ruuhkaan vai? Ei tähän ruuhkaan, ei tänne vaan siis niinku Jonnekin. Välimeren rantaa, kumminkin Joo. sitä samaa rantaa. Sitä on ihan kiva ajaa sitä. Siis sääli, kun mä ajattelen, että miten hyviä kuvia olisi, mutta en mä ota, Niin. mä odotan sitä näköalapaikkaa. Niin nyt tää alkaa olla niin korkealla, että on Joo, ihan sumea. Joo. Eikö tästä vielä tule hyvin? Niin, mutta ei Ei niin. Niin. tää näytä enää niin hyvin. Joo, kyllä. Näkee toki, että näkee nämä maastomuodostukset, mutta Mm. miettii miltä äsken näytti, niin vähän harmittaa. Joo. Siellä on noita vaikka Tästä kuinka. paikasta on varmaan netistäkin videoita. On. Anna mennä. Mitä toi teet tässä? Se teettäisi noille, että alkakaa tulla sieltä. Se jäi siihen odottaa, että ne toiset saa ohittaa sen helposti. Molemmat niinku odotti. Joo. Ja 1, 2, 3, 4. Eli 8 tämmöistä varmaankin. Vielä? Niin. Me ollaan ihan tuolla pilvessä. Ei edes saa sieltä yhtään kuvaa, siellä on ihan harmaata. Aina tulee tämmöisiä mutkia ja rotkoja ja kaikkea. Turhaan täällä mitä aitoja olisi. Niin, ei. Tää kyllä auttaa tää navigaattori siinä, että kun ei Saa ennakoida. osaa vähän ennakoida, niin kuin, että ei tietysti voi ihan sokeasti siihenkään luottaa. Nyt taas on lämmin ihan. Joo. Kuka siitä hyvän. Tää vähän niin kuin Lapissa on, tehdään ne ladut sinne puiden väliin, niin Niin. tää samanlainen. Tää luikertelee täällä. Saman levyinenkin. Just tämmösiä näin. Mm. Kääntyy niinku takaisin. Tää kääntyi takaisin. Ties meni vaan montako kierrosta takaisinpäin.
Kartta ei nimittäin älyä mitään, kun se on semmoista syheröä vaan tuolla. Se on niin tiukka se mutka, että Kartta kai pysyy perässä. Niin, tässä on kans yksi pieni Tää serpentti. neulonilma. Niin, joo. Recording. Kestää tärkein. Kallis patti, kato. Aika vanha, mutta kallis. Hieno kylä tulee taas kerran tässä. Kato nyt. No niin. Tämmöiset ristikkoikkunat. Ne ikkunat kyllä puuttuu, mutta tossa olisi kivitalo tulla ylhäällä. No ois kyllä hieno. Hieno. Kato tuossa pyörökiveä vähän niinku. Valitse sopivat kattotiilet. Niin. Niin, ei muuta tarvittis. Ei tarvii. Ei. Kato tässä. Toi on hyvä. Ihan oikeesti se on ehkä asuttava varmaan. 80 saisi ajaa. Kato mä ajan maltillisesti, hei kato, ei ylinopeutta. Ehkä ei kannata. Sitten pitää ehkä vähän seurata tienpintaa. Hei, nyt tulee, kato muuttuu. Wow. Wow. Oho. 18 kilometriä, hei. Elikkä sen verran on varmaan sinne päätielle, mä veikkaan. No ei tää nyt ihan piikkisuoraksi mennyt tämäkään. Joo, ei tuo kelloaika ei taas ole pysynyt paikallaan. Ei se ole mennyt eteenpäin. Niin. Onneksi ei ole käynyt nopeammin. Se on tommonen kuhnailija. Se ei ole Se Markku kuhnaili, vaan ei ollenkaan kaasujalka uskaltanut käyttää. Jarrujalka vaan tuli. Kaasujalkaa lepuutti koko matka. Aina tuli lisää aikaa joka välillä. Niin, se kävi nopeammin tuo kello kuin se varsinainen kello, niin aika vaan lisääntyi. Mentiin taaksepäin. Ruvetaan laskeutumaan muuten nyt. Vähänhän tää tuntuu, että tää laskeutuu. Kato, bensaa säästetään. Onko sulla kamera päällä? Oh.